Mikäs täällä on homman nimi? Vanteesi liippuminen. Se on tuommoista tehnyt. Niin. Joo. Keskikohta vielä ottaa. Isoltanut vähän. Sieltä tämä reunus hävisi tältä reunalta. Joo. Onko tuo jotenkin niinku eri, on tuo vähän erinäköiseksi tehty jotenkin? On. Tarkoitan niinku, että kun sanoit, että reunus hävisi, mutta on tuossa muutakin tapaa. On lisätty se. On. Vähän kappemmalle renkaalle tämä vanne. Kaventunut. Joo. Tuo oot maalannut. Niin, ihan vaan tuota pohjaväriä on vähän sinne, en tiedä. Tarvisiko siinä välttämättä muuta olla? Tälle kävi hyvin myös häkki. Hämähäkki. Häkki. Joo. Joo. Nimihän se pitää joku keksiä. Pitäähän se tietysti kehitellä tässä. Ehtiä ennät. Kyllä. Anni, minkä otat irti sitä? Keskiö pitää vielä saada irti. Ai jaa. Sitäkö se äsken rälläköt? Sitähän me tässä vähäsen. Vähäsen pikkusen. Joo. Viritellä sitä sitten tuonne jollain ilvelä kiinni. Pikku hiljaa siitä se rupeaa muokkaantumaan. Sehän on metallihommat tehty, niin sitten pitäisi ruveta välillä puuhommiin. Tai oikeastaan rupesin niin hommia puuhommiin sirkkeliä eli jo pyritin. Niin, kyllä minä huomasin. Se jotain teet jo puuaineita. Pientä valmistelee vaan. Joo. Kyllä. Niin se on. Tässä oikeastaan tänne vielä vähän muuta tehdä kuin tätä. Jaa, mitään muuta. Jotain muuta. Hyvää päivää, olisi ulkonakin tehdä touta jotain. Ois. Pitäis sitä kellarin kaivinkoneen juttuukin tehdä ja paskatkin pitäis kaivinkoneella. Mutta et siellä varmaan niitä ole ajatellut. Jotain muuta. Paskamme, että on ainakaan pitkä aika. Niin... Ei, se kellarihomma on vähän isompi. Se olisi melkein tehtävä ennen talve, niin tekisi muokkaa siitä sen maan vähän erilaisen. Se ei oikein toimi noin. Kaivurin pitäisi oikeastaan öljyä. Joo. Se on vaan sen mannenvaihon jälkeen, niin se on vaan pelannut. Mersun männillä. Öljy se ei oikeastaan hävitä yhtään. Se on ihan siinä ylämerkissä, mihin laitoin. Oikeastaan öljykin on pysynyt melkein, kun puhistettu sitä moottoria silloin, niin melko kirkkana, ei ole paljon edes tullut. Joo. No tarvitseeko niitä edes vaihtaa sitten? Pitäähän ne vaihtaa. Nähdään ne tietysti vähän huonosti. Kun se kerran pelloo hyvästi, niin kun annetaan sille joku elinvuosi lisää uusille öljyille. No niin, onhan se niinkin. Joo. Eipä se nyt hajo, kun siihen on olemassa samanlainen paramoottori. Ei varmasti hajo. Sehän on tosi. Sehän on semmoinen vakuutus, se on parempi kuin vakuutusyhtiöstä ostettu vakuutus. Niin. Vähän niin kuin minun luun murtuma vakuutus. Ei varmasti murru luun. Niin se on. Se on hyvä vakuutus. Tietysti kalkkitabletit on halvemmat. Niin. No ei se mitään. Tässä kyllä oikeastaan jotain käydä vähän herttämistä. Joo. Tuohan on tullut, minä nyt vasta niin kuin tajusin, niin iso mustekala, octopus. Järvestä nousee, eikö ookin? Niin, mutta sehän on kuivalla maalla, kun se rantahan on tuolla. No niin, mutta tuossa oikeasti on vettä eikä rantaa. Se onkin järven pohja. Meren pohja. Ihan selvästi ihan tuo meren pohja. Ei se olekaan kuule ranta. Jaa.
Niin. Miten se tuo nuotio on sitten tuolla rannassa ilmeisesti? Nuotioko? Ei se ole nuotio, se on meritähti. Ai jaa. Eikö se ole selvä meritähti tuossa? Joo. Kyllä. Nyt se selvis. Se ranta on vasta tuolla ylempänä. Voi se olla alempanakin, mutta se on mysteeri. Joo. Pii on siellä. Onko pii syötetty? Onko pii syötetty? Pii! Onko nälkä? On! On! Nälkä on! Antakke ruokaa! Kissalle ruokaa! Onkohan tuolla nälkä? Onko se nälkä? Onko se? Hii, lähet tähän mökkiin syömään. Lähettä. Pii. Ei piille kelevannut ruoka, kun ei ollut pussiruokka. Pitää käydä sisältä pussiruokkaa. Niin. Maha on täynnä. Maha on täynnä. Periaatteessahan sen ei saisi syödä oikeastaan kuin sitä erikoisruokaa, jos tarkkoja on. Mutta eihän se nyt elää pelkästään sillä. Niin. Siellä arhe käy. Ärhäkkä käypi. Hei, katsotaanpas, eihän sulla ole tuo auto avaimia, eipä sulla ole. Onko? Onko se passi? Katsotaanpas semmonen lahjoitus. Se on tässä ollut mulla pari päivää tuolla autossa. En ole vielä saanut viettyä lavalle sitä, lavalle asti. Siellähän se on. Siellähän se on. Otapas tuota esille. Se on lavalle menossa. Se voit heittää sinne. Se on aika painava. Se on painava. Se on raava ääressä tehty. En tiedä, onko tää rautava? Ei, tää rautava. Onko tää rautava? Se varmaan on. Me katsottiin, että onko se. No se on ohut pelti, kato tässä. On se. Katsottiin veljen kanssa. Veljen kaveri lahjoitti tämmösen. En sano nyt nimeä sen kummemmin, mutta. Niin, saatti maamoottorille kaveri. Niin, miten niin? Ani Olympia, niin onkin. Niin, on niin. Oho. Vähän rasvan puutetta. Pia. Oho, ei tänne se. Hei, kyllä se ihan hyvin kulkee silloin, kun sillä tekee, mutta tää on nyt huonossa asennossa. Niin. Ei se tässä asennossa. Kato, kyllä tänne on kirjoitettu, mutta on siinä vähän kirjoitusta. Mutta en mietin lukkeen, mitä sinne kirjoitettiin. Niin. Joo, tämmönen. Tämmönen hienous. Tää on tuota 40 vuotta kuulemma ollut sen kaverin matkassa ja tuota, sitä ennen ollut ehkä Lieksan sahalla. Jollain sahalla kirjoituskoneena se on ollut. Sillä on kirjoiteltu kaikenlaista muistiinpanoa. Se on varmaan tuota värinauhallekin mahdollisuus. On tietysti. Vaihtoehto. Kato, kun se on valkoinen, on se korjausnaha. No totta kai se on korjausnaho. No. Tää on hieno ollut. Mutta se ei oo kuin musta naho. Kirjoitettapas S, I, N ja E. Kyllä se kirjoittaa. Itse rakkaasti oma nimi. Eikö se joka vessa seinään pian vettä? No niin. A, R, G, S, I. 10-sormin järjestelmä. Mistä saa ison kirjan? Isonko? Pitää painaa tämä alas tälle. Tai piellä sitä sillä.
A, R, T, S, I. Tälle. Hyvin se kirjoittaa ihan. Minusta tuli isompi. No niinhän se ootkin. Tää on kyllä hieno ihan. Suuret kiitokset lahjoittajalle. Kiitoksia. Jos sattuu kaatumaan tätä meidän kanavaa. En tiedä kaattoko ollenkaan. Mutta... pitää tämä jollekin pöyteen laittaa. Minun pitäisi saada tätä vähän tuonemmas. Sapi tota... Kuulit siihen. Ai niin siitä. Joo. Sapi tota... Niitä ihmetelle, kävijät ihmetelle sitten niin, näitä kirjoitella jotta siihen. Minulla varmaan niin. Lukittaisi tähän alusta. Joo. Mikähän tuo on? Tuo on joku merkki vissiin. Sitä me katsottiin veljen kanssa, että tässä ei ole huutomerkkiä. Ei tässä monta muutakaan merkkiä ole, mutta sitä ei nykyajan merkkiä. Muutenkaan. Ei ole hashtagiäkään. Ja aini huutomerkki. Niin. Joo, en sitä kirjoituksessa yleensä hirveästi pitäisi käyttää. Eikä isoja kirjaimia. Noissa tekstareissa ja näissä. Mm. Sehän katsotaan vähän semmoiseksi epäkohteliaisuudeksi. Kysymysmerkki siellä kyllä on. Ja on, siellä muu. On niin. Mutta paljon puuttuu nykyajan merkkejä. Lakipykälä siellä on. Taalan merkki, sulut, et-merkki, prosentti, punta. Onko tuo punta? Eikö se ole punta? Joo. N-O-kin on löytty tuommoinen. Mm. Joo. Hieno on kyllä. Minulla oli joskus tuommoinen vähän pienempi, niin minä en muista mikä se merkki oli. Se oli punainen. Minä jopa kirjoitin sillä. Ai se irrotit se. Anna minä katso miltä näyttää alta. Tuon näköinen on. Siellä on numero. Niin on. Tuommoisia jousiahan tuolla on. Se pitää rasvata tää. Se kirjoittaa paremmin. Varmaan se pitää öljytä jostain. Niin varmaan nyt on niveliä, millä tuo... Kirjoituskoneen huoltajaksi joudut nyt. Kato, siellähän tuo on. Olympiaverkki. Saksalainen. Made in Germany. Joo. Suomeksi sanottuna. Suomeksi saa lausua englannin niin kuin se kirjoitettu. Kato, loksa. Sehän hienosti meni. Saksalaisella tarkkuudella tuo. No saksalainen on tarkka. Saksalainen on kyllä tarkan mainessa. Yhtä lailla kuin suomalainen jäyhyyden, itsepäisyyden ynnä muuta. Mutta hieno on olympia. On hieno olympia. Suuret kiitokset. Se olisi vielä avain, niin se olisi lukittu, että rikolliset kirjoitat tänne. Niin, ja sillä on jotain salaisia juttuja kirjoitettu. No niin. Mutta hieno on kyllä. On hieno kotelo ja kaikki. On, saadaan lavalle hieno siinä. Vasara lakkaa. Harmi kun kesä on ohi, niin nyt on lavaakin sille, että se jää vaan. Tämähän on oikeastaan aika virtaviivainen, tuommoinen on. Pienellä ilmanvastuksella varustettu. Niin, on nähty. Aika erikoinen. Mie en ole nähnyt tuommoista niin. Koteloa ennen. Joo. Vitsi, kun olisi se punainen oma konekin tullut säästetty. Se oli semmoinen vähän pienempi. Mm. Meillä oli kanssa semmoinen peltilaatikolla oleva. Mutta siinä on se on paljon pienempi se laatikko. Niin, minustakin oli. Ja pienempi, ehkä se konekin niin. Oli pienempi. Mutta tämmöinen mekaaninen kone sekin niin. Oli. Mutta en muista kyllä mikä merkki. Mekin jotain tarinoita kirjoittelin sille. Se oli semmoinen haalakan sininen, ehkä vähän turkossiin viittava, mitä on se sun väri. Joo. Mie nään silmissäni, minkä värinen se on, ja tiedän ihan. Siinä on semmoinen pieni peltikoppa. Se oli niinku se, tää alaosa oli yhtä kirjoituskoneen kanssa, se koppa niin, käännettiin niin, sinne. Niin, käännettiin vaan sinne. Siinä ei ollut tuota erillistä alaosaa, tuommoista joo. Pakettia. Teikö ruveta kirjoituskoneita keräilemään? Onko tää ensimmäinen? Ei kai. Yleensä aina käy sille. Ei mutta niin, mutta on yksi tämmönenkin ollut. On, mutta monesti käy niin kuin yksi juttu tulee, niin sitten rupeaa keräilemään. Se menee hallinnasta. Niin. Niin se menee, niin kuin mulla on ompelukoneiden kanssa. Ja siulla autojen. Tai jotenkin tuommoista. Joo, mutta tämmönen. Suuret kiitokset.